Tässä on Muumipeikko, tarinamme sankari. Vai Python? Niin, Python. Ei se ole Python. Niin, ja tämä vekkuli on niin pieni, siitä voi kuitenkin tulla ikävystyttävä, jos kevääseen. Oho, minä huusin riemusta. Sanoppa yksi asia. Totta kai. Vesimelonissa. Mitä ihmeellistä siinä on? Onko sinulla vesimeloni? Se ei olisi puoliksikaan yhtä hauskaa. Joskus toisten Muumipeikko. Tehdään jotakin erikoista. Kuulen kuorsausta. Oho. Kuorsaus lakkasi. Oho. Ulos. Minä haluan nukkua. Me aiomme tehdä jotain erikoista. Ai erikoista? Miksi täytyy aina tehdä jotain erikoista? Me nautimme siitä. Me voimme olla ensimmäiset. Kaunista. Eikö olekin mainio? Vesimeloni. Jaa. Hei, tulkaa tänne. Katsokaa piippua. Viidakossamme. Iso ja musta. Aika lailla isompi kuin minun. Isä voisi käyttää sitä sunnuntaisin. Pedot ovat kadonneet. Pukatkaa, pukatkaa. Vielä syvemmälle. Vielä syvemmälle. Oho. Varo Haisulen suun vaahtoa. Mikä hätänä? Haisuli. Tuntuu kutistuneen. En saa sitä pois. Minä autan. Au. Ääni on turvonnut. Mikä hätänä? Auttamaan, hei apua. Onhan se kaunis. Mitä me teemme sille? Minä en pidä. Heitetäänkö pois? No se olisi kyllä sääli. En. Tähän se kelpaa. Aha, ja. Kuka kummassa täällä on syönyt munia? Te eivät ole kohdanneet vielä Muumipapan vihastusta. Mamma matkaan. Tule takaisin, inhottava! Minä tahtoisin nähdä, millä tavalla sinä kurista... Johan nyt! Kurista Haisuli. Se olisi kaikkien onneksi. Ennen kuulumatonta! Olen todella Sattuisiko sinulla olemaan? Musta mirrinkuva. Kempä keksisi, että pöydän alla on sarvikuono. Kiitos, Muumimamma. Muumimamma, minulla on... Onko sinulla... Huomaatko? He ovat järkevää väkeä.